Tervetuloa ohjelman Aikamatkalla Artun kanssa. Tämänpäiväisessä jaksossa matkaamme 5000 vuoden taakse kivikauden Suomeen. Tutustumme kampakeramiikan ajan ihmiseen Teemuun ja katsomme, miten hän viettää arkipäiviään kivikauden Suomessa. Takanani oleva henkilö on kivikauden mies Teemu. Hän on vähän rujon näköinen, mutta kivikauden ihmiset olivat jo yhtä fiksuja ihmisiä kuin me nykyajan ihmiset. Lähestytään Teemua varoen. Hän saattaa säikkyä meidän uusia vaatteitamme ja teknisiä vempaimiamme. Itsellähän Teemulla on päällä hyljen nahassa tehty takki ja housut. Näin talvisaikaan myös kengät olivat jalassa. Lähestytään varoen. Teemu on ensimmäisiä suomensukuisia kieliä puhuva ihminen, joten luulen, että pystyn kommunikoimaan hänen kanssaan. Hei! Ihan rauha. Hyvä. Arttu. No niin, nyt kun meistä tuli tämän Teemun kanssa kavereita, niin voimmekin lähteä katsomaan, että minkälaisessa majassa se Teemu oikein asuu kylänsä kanssa. Seuratkaa. Seurataan Teemua, hän näyttää meille tien. Kivikaudella asuttiin kodassa, joka oli helppo kuljettaa mukana, kun asuinpaikkaa vaihdettiin muun muassa saaliseläinten liikkeiden mukaan. Kodan kattona käytettiin nahkoja tai tuohia. Kodan keskellä oli kivestä tehty nuotio. Kivikauden kylä sijaitsi aina veden äärellä, matalalla hiekkarannalla. No niin, pääsimme tänne Teemun kotaan katsomaan vähän paikkoja ja lämmittelemään samalla. Odotellaan tässä metsästysretkelle lähtöä. Teemu ottaa sopivaa päivän aikaa, kun riista on liikkeellä. Nytkö? Nyt lähden. No niin, aika lähteä. Kivikauden ihminen hankki ravintonsa keräilemällä, kalastamalla ja metsästämällä. Tärkeimpiä saaliseläimiä olivat majavat, hylkeet ja hirvet sekä kalat. Hetken aikaa jäljitettyään Teemu on havainnut edessä metsien suuren villipedon. Näyttää siltä, että hän on valmiina iskemään. Mennään seuraamaan lähempää. Ilmassa on suuren saalistusjuhlan tuntua. Ja Teemulla on taas eväitä seuraavaan viikkoon. Hyvä. Nyt. Myös kalastus oli tärkeä tapa saada arvokasta ravintoa kivikauden aikana. Ja tänään Teemun mielestä oiva sää heittää onki veteen. Taitaa nuo Teemun vahvuudet löytyä sieltä metsästyspuolelta. Tervetuloa Aikamatkalla Artun kanssa ohjelman kokkinurkkaan. Onnistuneen saalistusretken jälkeen Teemu on luvannut valmistaa meille kivikauden suurinta herkkua, karhufilettä. Hyvä. Hyvä. Teemu sai juuri tiedon, että naapurikylä on saapunut kaukaa idästä kauppias. Hänellä on ollut pitkän aikaa pulaa piikiveestä, josta hän valmistaa aseitaan ja nuolenkärkiään. Joten Teemu suuntaa kauppapaikkaa kohti pakaten mukaansa taljat, joita hän on metsästysretkillään saanut. Lähdetään seuraamaan. Toivotaan, että kaupat syntyvät. Kivikaudella käytiin kauppaa vaihtamalla tavaroita, joita kuljetettiin pitkien matkojen päästä. Tärkein vientitavara oli hylkeen liha, nahat ja rasva.
tärkein tuontitavara oli piikivi, jota ei ole Suomessa. Sitä tuotiin idästä. Toinen tuontitavara oli meripihka, joka oli kivikauden kultaa, ja siitä valmistettiin muun muassa koruja. No niin, olemme saavuissa kaupan paikalle, ja siellä idästä tuleva kauppias taitaakin ollakin. Jäädään seuraamaan tapahtumia täältä vähän kauempaa. Kommunikointia vaikeuttaa pienet kielivaikeudet. Araso! Näyttää siltä, että kaupat ovat syntyneet. Katsotaan, mitä Teemu sai. Araso! Teemu tyytyväinen. Kivikaudella ihmiset käyttivät kalliomaalauksia muun muassa viestimiseen. Kalliomaalaukset maalattiin tämmöisiin pystysuoriin kallion seinämiin punamultamaalilla. Yleisiä maalausaiheita olivat ihmiset, eläimet, kämmenen jäljet ja muun muassa veneet ja kalat. Teemu oli kauppareissulla kuullut venäläiseltä kauppialta, että Mikkelin lähellä Astuvan salmella on suuri kalliomaalari tekemässä kalliomaalausta. Sitten hän sai inspiraation kipinän ja päätti tehdä samanlaiset. Nyt näemmekin maestron työnsä touhussa. Teemun maalausprosessi alkoi kyllä lupaavasti, mutta lopulta kärsimättömyys vei voiton urheasta sotilaastamme. Pitkän ja raskaan päivän jälkeen on tullut aika Teemun mennä nukkumaan, sillä huomenna on taas monta asiaa hoidettavana kivikauden Suomessa. Hyvää yötä, Arttu. Hyvää yötä. Ja meidän on, hyvät katsojat, aika lähteä kohti uusia seikkailuja. Tulkaa mukaan myös ensi kerralla.